Tässä on hyvät rotatet tehty. On tosiaan. Se kaataa kaikki seinät täällä. Ei vitu Pasi, lopeta nyt jo. Vitu Pasi, kun sä oot... Vitu Pasi, ihan oikeesti! Montako siellä on pelaajapisteitä? Pasi voidaan heittää vittu ja Jarno tulee saadaan täystiin. Meillä menee oikeesti hermo tohon Pasi. Pasi! Oi vittu Pasi. Pasi. Et sä kattonut sitä kattolukua. No siis Pasi turpa! Jarno, haluatko sä tietää kuinka hyvin Pasi pelaa? Mä en jaksa pelata. Oikeesti, aijaa. Siis me on kaikki reportattu Pasion grieffaamitusta. Kumpa tää ei menis Oregon? Bännätään Oregonin. Sanokaa isälle, että haistaa vittua, jos tuo huutista. Ikkuna. Ikkuna vittu, mä oon aivan mälleis. Joo, ei saa mitään tehtyä. Oliko Pasin valo? Oliko Pasin valo? Päärnä etupihalla. Ja mä kuolin! Vitun homo! Vittu mä Pasi listin sut! Tajuuksä kun vitusti mulla oli levelit? Piu! Pau! Piu! Pau! La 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 la! Sit logoa! Logoa! Vittu! Mäkin kunnia pesemään! Joo. Oi vittu, kutikaa kivekseni. Daddy! Onneksi kukaan ei kuule. Vittu mä annan sulle munaa. Miten mini lennetään? Poika... Ei vittu Pasi. Ok. Pasi turpa kiinni. Pasi! It's me! Turpa kiinni! Voisit ottaa LL:n perät luuserit! Kyllä vaan puulit korvikset että roikkuu nuudet! Daddy!